Musta tuntuu, että jos olisi yksin ollut siinä, niin olisi jo monta kertaa luovuttanut. Me tultiin tänne Ifolorille kertomaan meidän lempimuisto tältä vuodelta. Se on se aamu tämän vuoden alussa, kun me tehtiin positiivinen raskaustesti. Tässä kuvassa on mun itse tekemä hieno raskaustestipidike, joka on tehty tuollaisesta Suskin keramiikkatyöstä ja grillipihdeistä. Ja tuossa viriteltiin sitä, että saadaan taltioitua se hetki. Ja oli vörtti, koska oli positiivinen tulos. Matka tuohon hetkeen oli ollut tosi vuoristoinen ja oli ollut paljon surua ja epätoivoa siinä matkan varrella. Ja hedelmöityshoidot oli ollut tosi rankat, niin ehkä senkin takia jotenkin siinä oli semmoinen ihan mieletön riemu siinä hetkessä. Kyllä kun tätä kuvaa katsoo, niin muistaa tosi elävästi sen tunteen, sen alun jännityksen ja sen lopun riemun, ja se ihan tuntuu kehossa asti. Joo, pystyy hyppää siihen aamuun tosi hyvin. Plus sitten me käytiin tekemässä siis monta testiä siinä päivänä, siis varmaan 10, että me uskottiin, että oikeasti näin se on. Se oli epäuskonen, mutta super onnellinen hetki, ja se on vuoden tärkein siksi, että tuolla toi testin tulos makailee vaunuissa tällä hetkellä ja on täydentänyt meidän perheen.